Kuluttajapolitiikka vaikuttaa suoraan kuluttajan arkeen. Se antaa suojaa yritysten epäterveiltä kauppatavoilta. Myös kilpailupolitiikan tavoitteena on, että yritykset kilpailevat keskenään niin, että kuluttajat hyötyvät. Reilu kilpailu pistää yritykset lujille, mutta vaurastuttaa kansantaloutta. Kuluttajat saavat parempia tuotteita edullisemmin. KKV:n tehtävä on tuoda esiin näitä markkinamyönteisiä näkökohtia niin julkisuudessa kuin poliittisen päätöksenteon tueksi. Lairikkojen suhteen KKV on jatkossakin tiukka. Puutumme kartelleihin ja muuhun laittomaan toimintaan, joka pyrkii ulosmittaamaan itselleen hyödyn, joka kuuluu kuluttajille. Painopisteisiin kuuluu myös veronmaksajien edusta huolehtiminen julkisissa hankinnoissa.